Mun mielestä ihastuminen on aika kauhea tunne, kun se on ihana. Sä tavallaan ootat, että sä näet sen, ja sit kun sä näet sen, sit sä alat hikoilee, ja sit sä mietit, niin kun, onks mun paidas tuleeko siihen kainaloon läikät. Se on ihan sairas tunne. Sä haluat olla cool, sä pystyt olla cool, koska sä oot niin lukossa. Sit kun sä yrität moikata silleen coolisti, sit sä oot tälleen silleen, niin kuin tälleen, moi, moi, moi. Ihastuminen. Parasta ikinä. Miten sä voit kertoa sun ihastukselle, että sä oot ihastunut häneen? Se on haastavaa. Koska sä et halua nolota itteä siinä. Sä voit kyllä mennä juttelemaan koulussa. Kysy, että mitä ainetta sulla on seuraavaksi. Okei, jos olette samalla luokalla, niin sit sanot, että niin kuin, hei vitsi, tuo opettaja on tyhmä. Joku yhteinen juttu löytyy aina. Mut jos et sä viitti mennä kasvotusta juttelemaan, Facebook. Tee Facebookissa kaveriksi. Tykkää parisuudesta kuvasta. Ota ihan niinku rauhassa aikaa, joku vaikka viikko tai pari kommenttia sinne. Sit kysyt sieltä chatissa, että moi, mitä kuuluu? Sit sen jälkeen kun olette vähän chatannut, että hei, sunkaan on tosi kiva jutella, mutta mä käytän enemmän WhatsAppia. Koska Facebookin chatti ei toimi. Ovela. Ei silleen, että rakasta mua takas. Vaan kerrot sille, että hei, et mä tykkään susta, mä haluaisin käydä sunkaan ulkona. Tuuks meille katsoa leffaa? Tuut sä mun vaimoksi loppuelämäksi, että me kuollaan samassa haudassa. Eli siis, jos sä flirttailet ennen leffaa, te ootte chattailu, laittan viestejä. Jos se toinen ei oo kiinnostunut, ei tietenkään mitään tällaista. Mutta jos se toinen juttelee sun, flirttaile vaan silleen kivan varovaisesti. Flirttaileminenhän ei välttämättä tarkoita jo iskemistä. Ei. Se on vaan semmoista iloista juttelua, mutta se vaan tähän kun... Tälleen meni kun... Sukupuolten välistä keskustelua. Okei. Tää nyt on tosi vaarallista, mitä mä nyt sanon. Pieni kaksimielisyys. Pieni semmonen niinku härskiys. Siis ei kukaan lämpöä tollaselle. Eikä. Siis ei. Ei. Mä puhuin sellaisista härskistä jutusta, kuten vaikka, että no mennäänkö meille vai teille? Onks toi härskiä? Ei, no se, siis siitä aloitetaan. Me ei mennä heti. Leffahan on tosi yleinen treffipaikka, eks vaan? Usein tytöllä on semmonen, että ne odottaa vaan sitä, että se poika tekisi tän kliseen. Mut sit se leffa menee ihan ohi, ei me voida keskittyä siihen. Se on se idea! Sussa on koodikieli sille, että mä nyt haluan viettää sunkaan aikaa, mut mä en keksi mitään aktiviteettia, vaan mä haluan jutella sunkaan ja halailla sunkaan ja pussailla sunkaan. Kuitenkin kosketus. Kosketus on tosi tärkeä. Jos sä haluat niinku, kun meitä ekoi kertoo juttelee sille ihastukselle, niin eikö sinun kannattaa tehdä joku tämmönen? Hei joo, mitä jätkä? Mitä kuuluu? Et koskee selkää. No kuuluu hyvää, entä sulle? Ihan hyvää. Mitä sulle? Ihan tälleen sujuvaan. Niin joo, oikeastaan. Tälleen. Tää on tosi niinku... Mitä sulle kuuluu? Hyvää. Moi. Mä tykkään susta. Sit vaikka silleen niinku, hei kiva tukka ja silleen. Joo, kiva maha sulle. Siis kiva maha. Se on tilanteen mukaan. Eikö sä tykkää mun mahasta vai? Sanot sä, mulla on rasvaa mahassa. Ja näin olet sinkku. Seuraavat 5 vuotta. Sä en saa mun mahaa isoa! Ihastuminen on ihana juttu, eiks vaan? Parasta ikinä! Niinpä! Jokaiselle käy niin, että joskus torjutaan. Hmm. Ja That's life. That's life. Ja sit tulee uusi ihastus. Sit sä pääset sen ihastuksen kanssa yhteen. Sitten menette naimisiin. Ja sitten on koiria. Ja sit lapsia. Ja koira tekee pentuja. Ja sit sun koira pentuja. Mä tykkään susta niin, että holkeet.